Alright, puhutaan seuraavaksi vähän yksi vastaan yksi pelaamisesta. Faktahan on se, että futsalissa ei käytännössä ole tällaisia yksi vastaan yksi tilanteita oikeastaan koskaan, ellei nyt rangaistuspotkuja lasketa sellaisiksi, mutta käytännössä kuitenkin siellä kentällä on aina yleensä 10 pelaajaa yhtä aikaa, 5 molemmilla joukkueilla, joten tämä on tällainen kuvitteellinen yksi vastaan yksi tilanne, jos aina vaikuttaa se, että kuinka lähellä on puolustavan joukkueen tukipelaajat, kuinka lähellä on oman joukkueen pelaajat. Mutta kun sillä syntyy paljon kuitenkin sellaisia haastotilanteita yleensä laidalle, joita me kutsutaan sitten yksi vastaan yksi tilanteeksi. Nämä on tosi ratkaisevia, tärkeitä pelin voittamisen kannalta. Niistä tulee todella tärkeäksi se, että me osataan lukea sitä vastustajan pelaajaa. Esimerkiksi me ollaan nyt valmistauduttu tosi hyvin. Me tiedetään, minkä tyyppisiä pelaajia siellä Serbian joukkueessa on, mikä on heidän vahvuudet, kumpi on vahvempi jalka, miltä puolelta tykkää ehkä ohittaa, ketkä on nopeat pelaajia, ketkä tykkää mennä laidan puolelta ohi, ketkä tykkää tulla keskustan puolelle ohi. Kaikki tällaisen lukeminen ennakkoon voi jeesata siinä pelitilanteessa sitten, mutta toisaalta sitten pelitilanteessa meidän pitää pystyä lukemaan niitä vihjeitä, mitä se kenttä tarjoaa koko ajan, sen vastustajan peliasento, toisaalta missä ne muut pelaajat on. Sitten me pyritään hakemaan myös sellaisia tietynlaisia mismatch-tilanteita, että jos me saadaan pallo meidän hyvälle haasteelle tai Kiiro vanhalle laidalle, niin silloin me koitetaan ehkä muut pelaajat vähän tyhjentää sitä laitaa ja tehdä Iirolle mahdollisimman paljon tilaa, että siellä ei olisi niin helppo tehdä sit vastustajan puolustajia niitä tukiliikkeitä, että se olisi niin kuin isompi tila siihen yksi vastaan ykköselle. Mutta yksi vastaan ykköset on ratkaisevia ja meidän pitää uskaltaa haastaa, vaikka aina ei yritä ohittaa, niin uhata sillä haastamisella, uhata ohittamisella. Ja sillä me saadaan jo hyvin aikaa ottaa parempi muoto meidän joukkueelle. Ja tämä on tosi tärkeä elementti meidän pelissä.